No niin, se on sitten jälleen kerran Zoikki täällä ja nyt sitten kuvattais pitkästä aikaa taas Päfä kolmosta ja ollaan täällä Murmeli ja Kupiaksen kanssa pelaas vähän Armored Killia jälleen kerran ja tämä jakso on nyt sitten pyhitetty noille vehikleille ja mä sain disablattua aaseet, jos te haluatte tuhot sen, niin menkää vaan. No, mä oon tässä kopteriskyydissä, tää edes kato sinne suuntaan. Okay. Täällä menee jonkun mönkien perässä. Mä sain toi yhden lentsikä alas. No niin, hieno. Kerässä sit siihen seinään. Jahas. Ihan ne kaikki, eikö sano? Minä haluan tappaa ihmisiä maasta. Joku lukittaa minua, mutta mä veikkaan, että se on joku stingeri tai tämmönen. Tuolta tulee kopteri. Mä näen. Se kopteri tekee aika kriittisesti lämää. Mä voin tuhoa. Mä sain tuhottua tuon aaseen. Siellä on lava-AD tai joku vastaava. Että jos joku näkee. Lentokoneen lentäminen järkyttävässä pingissä on kyllä niin mukavaa, että mä vähän tärisen tällä mukaan, mutta pitää oikein voi ampua. Sama. Mun peräs on lentsikka, voiko joku hoitaa sen? Mä en näe sitä. Ai joku hyppäs mun kyydistys. Ai joo, tuolla mä näen sen. Mä en pysty lokkaa sen. Se vetää aika kova lama minuun. Murmeli vähän ahdistelee sitä. Ahdistelee. Tää on harmi, kun ne on heat-tikässä, niin ei oikein voi saada mitään aikaisemmin. Ei täällä on tullanen nyt. Mä oon tuo AC peräs. Se lentsikkaa vieläkin sit mun perästä tai jotain. Ammui AC:tä vähän hakepusseen. Oi, mä törmäsin siihen AC:seen perhana. Mut mä sain tehdään tuhottua sen. Tehdään ihan jäätävä ohjusisku. Okei. Okay. Mä venän sun perhon. Mä jaan sen superhornetti onkin täällä. Joku otti se. Kuolit sä Murmeli? Jaha. No sit joku se spawnasi heti. Mä venään jotain vehikleä tässä. No, mun oli pakko Murmeli, tiedätkö mitä sen, missä on Centurion seerami? Eikö mä sain Viperi? Ei mitään. Niin mä tuhoutuin. Ai, mitä mun perästä tulee lentokone, auttakaa. Venää, tuu tän meidän laivaa päin, tuu tän meidän laivaa päin. En mä enää kerkeä sitä tuhoa, mitä sanotaan. Auttakaa. Tuu tän meidän laivaa päin. Mä oon nyt joku toisen lentokoneen perässä. Ai hitto, minä tuhoudun. Menisköhän se eroi? Mitä? Menisköhän se eroi? Tuu saavutti. Ei siihen voi tulla. Ei, täällä on joku seera, eikö toi toinen tyyppi? Joku ampuu mua. Mun perässä on lentokone. Mä nyt on hyvä tohon laivaskuorilla. Oop! Perhana, toi oli vähän tyhmää. Nyt mun kyydissä ei pitäisi olla ketään. Jaha, tankki ampui mut niin kuin ihan vatosta vaan. Onko se Super Hornetti? Oo. Vittu, mua ampui joku. Se odotti sitä spawnaa siihen. Kupia, se ja saat sen lentin kanssa. Mä tuun hoitelemaan sitä, joka tulee sun perässä. Joo, mä hoidan reilu. Ping on 300, se on kyllä 30. Vähän helpompaa lentää. Mä oon paremmin lentti. Mä oon se perässä. Mulla on 37 prosenttia. Se tuhoutu. Ei kun ei tuhoutunutkaan. Mä saan sen. Ai. Mä haluan hyppää ne kyllä. Mä sain sen. Vittu, mä ois yrittänyt jetsua. Hei, tuolla toi aase, onko siinä joku? Oha siinä. Hei, kato Tsoikki. Mitä? Teren, kato aase. Odota, mä nyt pistyn, muhun lukitaan. Noni. Olisit äsken nähnyt. Hitto, mä haluan jonkun lentovehkeen nyt. Viperi, en varmaan kyllä juokse sinne. Ottakaa seeramia, tuhotkaa tuo aase. En mä nyt jaksa.
missä ne on kaikki tyypit? Mikä se serumi? Se on se. Oi jumalista, nyt oli sit niin lähellä, että helkkari mua ampuu. Tuolla on kaksi vihollisia helikopteria. Mun perässäni, ottakaa joku seerami jos pystytte. Kolme kiteksiä helikopteria. Kolme, kaksi. Hei Kupias. No? Tehdään samalla kuin level cappi. Mä otan lentokoneet perään ja tuon ne meidän baseen, sä ammut ne. Okei. Mä sain sen lasten asuntoon. Tuolla toi A-asema on vähän sinne. Joo, mäkin hoidan sen. Mä en osu sinne, niin en mä vitti turhaan. Hei murmelimme, sitten jos sun perässä on joku vaikka kopteri tai hävitä, lennä tänne laivalle. Mä sain aaseen. Joo. Nyt tuolta tulee. Missä? Spamnaksiko se uusiksi saakeli aaseen? Ei vaan, tulee kaksi jettiä. Mistä? Niitä mä näen ne AI-radarilta. Tuoaks mennä sinne sit? Ihan sama. Okei, mä koitan saada mun toisen perääni. Se tulee mun perääni nyt. Ai. Noni, ammu se sit kun se tulee. Kolme vihollisen helikopteria ahdistelemassa mua. Saaks se? Oli heidin pois. Mä saan siihen hitmarkki ihan mukavasti. Se on, se palaa. Ja sä saat sen siitä. Katsotaan nyt saanko. Se on aika helkkari kaukana. Se kyllä enää palahtaisi toi toinen. Soikki sun peräs. Ei. Vitsi, mun lukittiin. Joo, se on toi vitsi. Kopteri. Niin. Joo, mä käyn hoitelessa. Mä katon, ettei sun perä oo tukketta. Joo, jos sä oot koko on jakso siinä, niin se on hyvä. Voin olla. Mä saan tästä spot assisteellakin ihan. Okei, okay, mä venäisin. Ei, sun peräs on. Joo, sä saat sen sit. Vai tuleeks sä joku edes? Joo, tulee. Lentsikka. Joo. Sä voi sunne, joo. Se meni tänne. Tuho toa sen niin varmaan. Siihen se meni taas. Murmeli, saaks se kopteri? Ongelmia. Se kopteri tarvitsi niitä omaa aseen. Ei, älä tuu paikka. Perkele, se sai mun paljon elämää. Mä tuon täältä yhden lentsika. Joo. No, tuon se aseen. No niin, nyt sit äkkiä koit saa siihen vähän elämää, että se perääntyy, koska mä kuolen ihan pian. Okei, mä oon disablattu. Koit saa se. Joo, mä sain siihen hitaan. Mä menen ton meidän Oo, se lähti nyt pakoon. Joo, mä meetän meidän beissiin venatta. Uutta. No niin, mä sain täältä uuden. Joo. Tulkaa auttamaan. Missä sä oot? Kaupungissa. Täällä on niin vitusti kaikki lentokoneet, kaikki jotka auttaa. En mä näe kuin yhden helikopterin sun perässäsi. Mut se tekee aika kriittisesti lämää. Jep. Auttakaa. Mun peräs tulee lentsikka. Soitti sun perään, joo. Tuo menee toi helikopteri. Et mä yritän yllättää. Se lähti pois, se ei tuu enää tänne. Ne ei oikein uskalla tulla enää tänne. Miten muuhun voidaan lukita noin helkkari kaukaa? Mikä muuhun oikein lukittaa? Mä en tiedä. Tuolla toi skoutti. Mikä hitto mua lukittaa koko ajan? En mä tiiä. Ehkä soflam on jossain. Niin, mä sitä kans mietin. Mä sain jo tyypit tuolta maasta. Heitto, joo. Mä tuhottiin. Tai sit joku laavi niinku. No koko ajan täällä ainakin lentää. Niin. Leo, mä huomasin AR-radarista. Mä tuon sen sinne. Oi, hitmark. Tuleeko se vielä? Ei, se lähti pois. Sä saat sen.
Palo lämää sä sait siihen. Ehkä joku 5-3 hitmarkkia, mä oon varma. Okei. Ei kovin paljon. No, mä koitan saada. Mitä te nyt oikein metästätte? Siis me tehdään silleen, että kun mun perä tulee lentsikka, jos se saa muhun järkyttävästi lämää, niin mä tuon se kupiakselton saakeli peissiin, missä sillä on se super air tykki. Onks siin tykis? Mitä? Mä ajan random. Onks se kupiasta tossa ihme aapu? Ai mun peräs tulee. Joo. Mä oon tässä jonkun helikopteri kyydessä. Mä oon se ero, missä se on mun tytökki. Tää on ainakin ihan paska. Se lähti poispäin. Okei, hyvä. Meidän basis on, katoppa ton meidän laivalle. Pystyks kattoo sen siellä tota hornetta, ei ku flank, ei ku havokki. Toi teki mokan. Joo, se meni sinne laiva alla. Mä sain disablattua se, että mä veikkaan, että ne hyppää sieltä vekeä ja mä voisin saa ne tosta vedestä. Kuoliks ne vai pölliks ne vähän superhornetit? Ei ne mun mielestä pöllin. Okay. Ainakin ne tuhos meidän tota. Mä menen AC perään. Joo, se on ihan disappu. Nyt jos saat siihen osumaan, joo sä saat sen. En mä näe sitä täältä savukeskeltä. Joo, perkele! En mä nähny oikeesti mitään, mä vaan lentisin savuun. Niin, ja sit sä tuhosit sen ja... Jaa, täällä on kaiken maailma. Täällä on kaikki vehiklet vapaan. Siinä on toinen jetti on tuhoutunut. Joo, sä oot mennyt just jokain. Joo. Mä menen tähän etumaiseen, ettei tätä alkaa mitään kikkailemaan. Lentsikkaa. Tuolta tulee kumpi lentsikka ois niinku... Jos mikä on sulle vaan parempi. Okei, nyt sitten. Sieltä tulee miljoona tyyppiä mun perässä. Siinä on kolme jetti, ei ku... Kaksi jetti, yksi helikopteri mun perässä. Mä en tiedä, tuleeks sieltä mun takaa ketään. Sieltä tulee voi helkkari nyt. Nyt perhana. Sulla on kaksi helikopteria ja kaksi helikopteria perään. Nyt kun pitää soida hommaa. Joo, kun ne ei uskalla tulla. Mä ammun tälle. Tai ihan samalla kuin level cap teki siinä videossa. Niillä oli ihan koko roundisia yksi tyyppisiä vitsi jutussa. Kaikki, kun ne näkee, että mä ammun vähän niitä kohti, niin ne ei uskalla enää tulla tänne päin. Täällä on kuullut vihollisen helikopteri. Mä sain yhden tota... Oi! Oi jumaliste! Mä lensin tosta ohjusten läpi. No toi, tiedä kai se on se auto, mikä tykittää niitä ohjuksia ihan täysin. Ne. Niin mä lensin niiden ohjusten alta. Ja tulee taas yksi. Ota tosta vähän. Ei tu ketään. Jaa, joku se... tulee. No niin. Se lähti karkuun. Tääpä toivois valtaa tässä. Sieltä tulee nyt sit taas vitsi kaiken maailman hulilukterit mun perässä. Niin oi muuhun lukittiin. I am down. Yksi ohjus tuli. No niin, hoida homma. Perkele. Mitä? Se on disable. Ai joo. Yes. No on. No, tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Tää nyt oli mielestäni aika lailla erilainen video muihin verrattuna, mutta seuraavaksi sitten varmaan tuota tekkittejä, kun te siitä niin paljon tykkäätte, mutta antivehikselle ripponeita tuli 4 ja yksi varmaan destroy-vehikselle tai sitten joku Air Warfare. Joo, mutta kiitos Kupiakselle tosi paljon ja Murmelille ja tämmöstä on tiimityö tuota kulkuneuvoilla ja se on moro.